Miro Aaltonen, oli tiukka matsi tänään. Millainen fiilis jäi Karjala-turnauksen avausottelusta Venäjää vastaan? No tietysti hyvä fiilis. Voitettiin, tehtiin 4 maalia ja Venäjä ei ikinä helppo ja saatiin tästä turnauskäyntiin voitolla, niin hyvä fiilis jäi. Säkin pääsit tänään vähän maalaushommiin, niin miten oma peli kulki tänään? No on paljon petrattavaa. Tietysti hyvä onnistuminen siinä ylivoimalla, hieno syöttö rajalalta, mutta on paljon parannettavaa vielä omassa pelissä. Jäikö matsista mieleen joku semmoinen juttu, missä pitäisi joukkueena parantaa? No tietysti semmoista kamppailupelaamista. Venäläiset on vahvoja kamppailuja, niin siinä sitä meidän pitää parantaa ensi peliin, että se on varmaan se juttu. No millainen yhteishenki teille on muodostunut nyt niin kuin joukkueen sisällä? No tosi hyvä, että tuossa on paljon tuttuja jätkiä. On viime vuonna mestaruuden voittaneita jätkiä ja ne ottaa hyvin, ketkä ei ollut viime vuonna mukana niin tähän, niin tosi hyvä meininki on tuossa joukkueessa. Entä millä eväillä lähdetään kohti lauantaita ja Tšekin kaatoa? No ihan, mennään peli kerrallaan ja otetaan tästä voitosta hyvät asiat ja jatketaan siitä.